Morjesta vaan kaikille ja tervetuloa Jarsen mukaan VMMA-vitosen pariin. Ja nyt ollaan kesäkuun alussa, eli tässä kuussa kajahtaa ilmoille EUGVn European Cage Warriorin Summer Smash-tapahtuma, jossa on tapahtunut pieniä muutoksia, mutta hyvin pieniä. Mä rullailin tuossa kuukauden eteenpäin, ei mitään kummaa, pieniä muutoksia, vaan aloitetaan niillä. Eli Jerry Penderud, jonka piti otella Summer Smash-tapahtumassa, hävisi itse asiassa ensimmäisessä Fight Nightissa. Ja Jerry Penderud, jep. Colorado mies, Jerry Penderud, näyttää, tulee mulle ehkä mieleen Cobblepot, tiedättekö DC:n mies, Pingvini, Cobblepot tulee ehkä vähän mieleen tosta kaverista, mutta kuitenkin Jerry Cobblepot Penderud, niin on 41 päivää poissa, loukkasi itsensä harjoituksissa, eikä voi siis osallistua tapahtumaan, joten me jouduttiin hankkimaan aikaa, onneksi oli, eli me saatiin hyvä vastustaja Raymond Reardonille. Chris Boyle, joka voitti ensimmäisen ottelunsa Ed Bensonia vastaan, kohtaa Utahin miehen Chris Boyle. Chris Boyle siis kohtaa jotain nimen Raymond Stumpy Reardonin, eli Raymond Stumpy Reardon tarvi uuden ottelupalin sen jälkeen, kun Penderud loukkasi itsensä. Meidän nimet ihan sekaisin tässä, kun niin paljon vaikeita nimiä. Mutta meidän tosiaan suosio on vaan 2,5%, jee, hyvin menee, hyvin menee. No fail drug testing, siinä on jo hyvä. Eli mä veikkaan, että meillä on myös, pian tapahtuu, mun mielestä menee aina aika synkronoidusti, eli pian tapahtuu se, että jos äsken tuli japanilaisia ja kiinalaisia, no lähinnä japanilaisia, sitten jokunen kiinalainen, muutamia Etelä-Koreasta ja Thaimaasta, niin mun mielestä kohta alkaa niin sanotusti venäläisten esimarssi, eli venäläisottelijoita ilmestyy huomattava määrä. Tai ainakin mun edellisessä saveissä kävi niin, että venäläisottelijoita tuli useampia. Eli meillä on kohta mahdollisuus. Tähän maailman aikaan totta kai, mä otan sen nyt esiin tässä, vaikka periaatteessa ei näihin YouTube-hommiin välttämättä ihan niin paljon vaikuta ja kuulu, mutta siis Ukrainan takiahan totta kai jotkut saattaa nyt olla sillä, että hei, minkä takia saatat venäläisiä näin, mutta tää on vaan peli. Mä pidän niin kuin Ukrainan asiat. Okei, Hans Goroner olisi saksalainen kaveri, se ei tällä hetkellä ole missään mukana. 4 voittoa historian aikana. Okei. Decent kaveri maksaa tonni, joten niin tosiaan, että mä en nyt niihin puutumaan, siis totta kai seuraan paljon Ukrainan tapahtumia, tuomitsen ne täysin, jos joku nyt sitä alkaa epäilemään, mutta mä pidän ne ulkona, pidän politiikan ulkona mun videoista ihan siitä syystä, eli vuonna 2002 VMMA:ssa niin ei ole semmosia ongelmia ollut niin kuin ukrainalaisten ja venäläisten välillä niin kuin nykyään on, eli sen takia mä otan venäläisiä ottelijoita ihan mukaan mun rosteriin myös, eli pahoillani, jos se ottaa jotakuta voimille, luulen, että suurin osa ehkä ymmärtää sen, miksi näin on ja näin, koska kyseessä on peli, niin asia on eri. Siinä on meidän Yukichi Ito itse asiassa, meidän Big Burly Wrestlerin, Big Burly Wrestler, Yukichi Ito. Oliko Yukichi Ito itse asiassa otellut meillä vielä kertaa? Mä muistelen hämärästi, että oli. Kyllä, voitti Henry Hooperin. Kaikin tuomariääni. Ja nyt Henry Hooperista tulikin sopivasti mieleen. Muutetaan vähän meidän toimintaa, eli 3x5 minuuttia. Mä sanoisin, että 3x5 minuuttia ja sitten 5x5 minuuttia pääottelu. Noin. Eli pojille jää vähän aikaa. Ensimmäinen ottelu oli siinä myös pieni fiasko, että kaverilla oli vähän ehkä liian vähän aikaa tehdä mitään. Meillä on 38 tonnia rahaa, mä toivon, että me onnistutaan kääntämään pikkuhiljaa Summer Smashista niin kuin voiton puolelle rahaa.
Toivoisin, että meille tulisi yli 100 katsojaa. Mutta tervetuloa Summer Smashiin, ensimmäiseen historian Summer Smashiin, EUGVn pitämään Summer Smashiin. Meikäläinen on illan isäntäinen Jarse, en ihan yhtä hyvä äijä kuin Bruce Buffer, mutta melkein. Siinä oli kyllä aikamoinen. Aikamoista potaskaa siinä mielessä. Bruce Buffer on elävä legenda näissä asioissa, joten mulla ei tule ikinä olemaan luultavastikaan ihan samoja statsia kuin Bruce Bufferilla. Tiedätte, jos olette seurannut yhtään vapaa-ottelua, että kuka on Bruce Buffer. Mutta, katsotaan. Ensimmäisessä ottelussa meillä on EUGVn ranking-systeemitkin näköjään merkattuna jo. Mä en pidä tosiaan, moni muukin on kritisoinut tuota ranking-systeemiä, eli se ranking-systeemiä sä et voi itse muuttaa, se tulee automaattisesti sen mukaan, kuinka hyvin sä oot otellut ehkä. Eli jos mä otan nyt yhtäkkiä tähän mukaan jonkun kaveri, jolla on vaikka 10 ottelua voitettuna, 4 ottelua hävittynä, niin saattaa mennä ranking ykköseksi, vaikka se ei ole ikinä otellut meillä yhtäkään kertaa. Sitten taas jotkut meidän otteet, joilla on monta voittoa alle, niin saattaa olla rankingissa vaikka siellä 10 ja sitten joku muu on siellä edellä. Eli mä en pidä oikein myöskään siitä ranking-systeemistä, se on ehkä vähän outo ja ei nojata nyt liikaa siihen. Eli Babomian, joka on ranked ykkösenä, sen mä ehkä ymmärrän, joo, Filio hävisi oman ottelunsa, joo, on rankedis 11. Mutta kuitenkin Babomian selvä suosikki meidän main eventissä. Hugo Mastodon Filio tulee alta vastaan otteluun, mutta mä epäilen, että Filiolla on myös ihan hyvät mahdollisuudet voittaa. Harry on myös sitä mieltä mun kanssa. Sean, Paul, Vic, Jimmy, Chris V ja Rich on sitä mieltä, että Babomian vie Summer Smashin main eventin. Co-main eventissä on vastakkain The BFG, Henry Hooper, Shotaro Takudome. Shotaro Takudome on ensimmäistä kertaa itse asiassa ottelemassa meillä. Ei näytä ehkä super heavyweightilta, muistaakseni miten valitsin tuon kuvan, mutta kuitenkin karvainen kaveri, just tommonen meikäläisen tyylinen. Vastaan Henry Hooper, joka otti pataan ensimmäisessä ottelussaan Yuki Chitolta, niin pääsi co-main eventtiin itse asiassa. Tasasta ottelua povataan Hooperin puolesta, ehkä pikkusen enemmän liputaan, kun Takudemon saa nähdä. Toisessa ottelussa Chris Boyle vastaan Raymond Stumpy Reardon. Reardon tekee ensimmäisen pro-debyyttinsä. Average kaikilla osa-alueilla. Boyle oli mun mielestä vähän parempi. Ei niin kovinkaan hyvä painimies, mutta kuitenkin kaikki liputtaa Reardonin voiton puolesta. Eli Stumpy Reardon, Chris Boyle, kaksi nuorta kandidaattia. Kova kandidaatti Amerikasta. Jännä nähdä, miten käy. Sitten Henry Lawrence, Iggy Goan. Henry Lawrence hävisi ehkä hieman yllättäen ensimmäisen ottelunsa Vlasta Nykylille. Pääsee nyt kokeilemaan paikkaamista vastaan Iggy Goan, joka voitti omassa ottelussaan Tomichi Chuimuran. Ja 5-2 liputetaan Lawrencein puolesta. Eli sen jälkeen japanisen Hulk Zora Yoshishaki, joka voitti ensimmäisen ottelunsa, on meidän rankingissa näköjään neljäntenä. Kohtaa Swedish Predator Ed Bensonin, joka hävisi ehkä vähän yllättäen Chris Boylelle, mutta mulla on monesti ollut Chris Benson mukana, pidän Chris Bensonista, Swedish Predatorin nimi on ensinnäkin musta tosi hieno. Tukholman poika, niin se on pärjännyt aina mulle hyvin, mutta katsotaan. Yoshishaki on itse asiassa, Japanin hulkki on pieni ennakkosuosikki tässä ottelussa. Yoshisakilla on myös huomattava paino etupuolellaan. Sen jälkeen kohtaa Martin Grinsten ja Matsusuke Ikoma. Kumpikin ensimmäistä kertaa Kawasakin mies kohtaa Durhamista Pohjois-Carolinasta tulevan Martin Grinsteinin. Ja näyttää siltä, että suurin osa liputtaa Martin Grinsteinin puolesta. Martin Grinsteinillä on 5 tuuman etu. Ja painon puolestakin hänellä on etu, eli Martin Grinsteen suuri ennakkosuosikki tässä. Sitten Antonio The Hulk Santos vastaan Koryusai Tamura. Ei taas sotkeuduta tohon. Brasilian Hulk kohtaa japanilaisen Tamuran kummallakin ensimmäinen ottelu. Santosilla on 10 tuuman etu ja painoetu on sitten taas Tamuran puolella. Eli suurin osa liputtaa Santosin voiton puolesta. Sen jälkeen Simon Beatdown Youngman
suoraan Sydneystä, tai anteeksi, Melbourneista Australiasta vastaan Sydney, se olisi kelloakin läppä, Simon Youngman Sydneystä kohtaa Sydney the Badman Badenhorstin, Bloemfonteinista South Africasta, eli Etelä-Afrikasta tulee Badenhorston suosikki, Badenhorstilla on myös selvä painoetu puolellaan. Ken Ajabito vastaan Tetsuhiko Imo. Imolla on huomattava on huomattava etu tässä puolellansa 7 tuumaa parempi ulottuvuus vastaan. No okei, Imolla on oikeastaan kaikki etupuolellansa, eli Imo on pidempi, huomattavasti pidempi, painavempi ja näin edelleen. Eli Ajabitolla tulee olevan täystyö ensimmäisessä ottelussa voittaa. Ajabito on kuitenkin tai suosikkina lähtee tähän otteluun, vaikka Imolla on kaikki muu puolellansa sitten, eli 35 paunan etu. Mutta jäädä nähdä. Mä olin kyllä muuttavina niin noita sääntöjä, mutta ilmeisesti ne ei päde vielä tähän meidän Summer Smashiin, mikä on vähän sinällään sääli. Eli me mennään nyt 3 minuutin erää Summer Smashissa vielä. Mä täytyy tarkistaa sen jälkeen, tuleeko ne voimaan. Ne varmaan tulee voimaan silleen, että jos sulla on turnaus jo, tai niin kuin ottelukortti jo päätetty. Kenaja Biitto tyrmää Tetsuhiko Imoon ensimmäisessä erässä, eli loistavaa. Turnaus Summer Smash alkaa vauhdikkaasti. Ken Ajabito ottaa saman tien tyrmäysvoiton Tetsuhiko Imosta. Vaikka se Tetsuhiko Imokin on vahva nyrkkimies, niin loistavaa. Ken Ajabito voittaa ensimmäisen ottelun. Sitten Australian mies vastaan Etelä-Afrikan kaveri Simon Youngman vastaan Sydney Badenhorst. Badenhorst on tosiaan pieni suosikki tähän. Sydney Youngman, tai Simon Youngman on enemmänkin nyrkkeilykavereita, Sydney Badenhorst on taas potkunyrkkeilijä. Eli sanotaanko Simon Youngman on ehkä enemmän mun kavereita, mun tuttuja siinä mielessä, että mä olen itsekin harrastanut joskus nyrkkeilyä, en mitenkään niin kuin siis minkälaista kilpatasolla ja näin, mutta kuitenkin. Alright, Badenhorstilla aukeaa silmäkulma, eli Youngman tulee nyrkkiensä kanssa päälle sieltä, eli mä epäilen, että Youngman on, okei, se on vaan average kuitenkaan iskiä, vaikka se on niin kuin nyrkkeilijä olevina, eli Badenhorstilla on tässä selvä etu, mutta Youngman vie ensimmäisen erän. Simon, tai Sydney Badenhorst onnistutaan paikkaamaan, että haava ei ole liian syvä, eikä verta tule liikaa. Otteluhan keskeytetään tosiaan, tai niin kuin tuomitaan sitten Simon Youngmanille, jos kävisi niin, että Sydney Badenhorstin haava vuotaisi liian paljon tai olisi liian paha niin kuin lääkintähenkilökunnan mielestä. Eli se olisi sääli ottelulle tietysti, mutta Youngman näyttää ehkä vähän siltä, että Badenhorst vie tämän toisen erän mun mielestä. Badenhorst, kuten sanoin, mutta oli vähän nihkeä erä, eli kumpikin tarvii nyt tähän viimeiseen erään painaa vähän enemmän menee. Badenhorst näytti olevan vähän väsyneemmän puoleen ei ole. Ja Youngman on myös tosi väsynyt. Mutta vaikea sanoa kummalle tämä nyt menee. Se riippuu oikeastaan siitä, että aika rauhallinen ja vaikea ottelu kyllä silleen tuntuu, että ei niinku mitään ilmeisesti tapahtunut. Badenhorstille menisi toinen erä, eli tuomari ääni 29-28 Badenhorstille Bernardo Herreron mielestä. Guintrell Dubois sanoi, että 29-28 Youngmanille. Ja viimeinen tuomari Matteus Bengtsson on 29-28 Youngmanille. Eli Youngman, Simon Youngman vie tämän ottelun hajatuomari äänin. Ja tämä ottelu ei ollut tosiaan kauheasti katsojien mieleen. Sitten Antonio Hulk Santos vastaan Koryusai Tamura. Antonio Santos on selvä suosikki tähän otteluun, mutta katsotaan. Tamura on yli 50 paunaa painavempi, mutta kuitenkin lyhyempi kuin Santos, joten Tamura on tosiaan enemmän. Verta tulee jo Tamuralta. Ja
Tamuran ehkä just tein, oh shit, Santos saa Tamuran nurin, okei, tuomari tulee väliin, Antonio Santos tyrmää tota Koryusai Tamuran, eli Antonio Santos antaa nyrkkien puhua, kova nyrkkimies, Jutai-mies kohtas Ground and Pound-miehen, joka ei sitten loppujen lopuksi oikein loistanut millään suolella, eli Tamura tyrmätään ensimmäisen erän lopussa, eli Antonio Hulk Santos, vaikuttava voitto. Niin Antonio Santosilla on vielä, se on vielä tiimissä House of Pain, hän taitaa itse asiassa ensimmäinen tai ainoa, niin kuin voi olla, saattaa olla jopa mun rosterissa olevista kaverista, jotka treenaa jossain tiimissä. Martin Greenstein ja Matsusuke Ikoma on tässä. Nämä kaikki, Lauri Hämäläinen on meidän tuomarina, eli meillä on suomalainen tuomari paikalla, 30 paunaa painaa enemmän Martin Greenstein, ja on myös huomattavasti Matsusuke Ikomaa pidempi. Kickboxing vastaan Mixed Martial Arts, eli jännä nähdä, Martin Greenstein on, Ikomalla on pää, tuossa hiusrajassa haava, vekki, josta tulee verta. Mun mielestä Martin Greensteinillä oli myös jonkin verran ulottuvuusetua tässä puolellaan. Eli Martin Greenstein on myös suurempi suosikki tässä ottelussa kuin 20-vuotias Ikoma, mutta annetaan nyt Ikomalle vielä mahdollisuus, vaikka näyttää siltä, että ensimmäinen erä menee kyllä Greensteinille. Martin Greensteinille. Greenstein näyttää olevan edelleen aika hyvässä vauhdissa. Ikoma ei oikeastaan saa, näytä saavan mitään aikaa. Sääli. Okei, Ikoma pääsee vähän päälle nyt painaa, mutta Greenstein nappaa Ikoman kiinni ja iskee mattoon ja yrittää vielä armbaria perään, eli täydellisesti Greensteinille. Täällä Ikoman täytyy nyt kyllä keksiä tähän viimeiseen erään jotain, jos se haluaa voittaa. Lisää verta Ikomalta. Eli Greenstein on tullut kyllä debyyttiinsä aikamoisella sykkeellä verrattuna Ikomaa. Ikoma on väänyt kyllä tässä ottelussa selvästi vastaan tulijaksi niin sanotusti. Alta vastaajana tuli otteluun totta kai ja näin, mutta kyllä Greenstein antaa lisää paukkua ja sieltä tästä verta tulee ja siihen se ottelu menee kyllä veikkaan 30-27, eli okei, Matheus Benson näkee huomattavasti tiukempana ottelun 29-28, 30-27, 30-27 ja voittaa Martin Greenstein. Kyllä. Martin Greenstein voittaa EUGV-debyyttinsä. Sitten Japanin hulkki Sora Yoshisaki vastaan ruotsalainen Swedish Predator Ed Benson. Benson metsästää ensimmäistä voittoansa tästä ottelusta, mutta Zorai Yoshisaki on ennakkosuosikki otteluun kevyesti. Ei paljoakaan, mutta kevyesti. Benson on pikkusen pidempi, mutta kevyempi, parikymmentä paunaa kevyempi. Veikkaan, että jos Yoshisaki saa tämän vietyä mattoon, niin Bensonille ei ole hirveästi aseita siellä. Eli se on Yoshisaki valtti mattoon viedä kaveri. Jos Benson pääsee paukuttaa nyrkeillä oikein urakalla, niin se on sitten Bensonin etu. Eli Benson vie nähtävästi ensimmäisen erän. Yoshisakina mä yrittäisin ehkä viedä tämän mattoon. Jep. Ei. Yoshisaki yritti siinä hakea mattoon kaveria, mutta Benson on varmaankin tietoinen Yoshisakin painitaidoista tai mattotaidoista ja Benson varmaan haluaa pitää tämän ottelun niin pitkään kuin vaan mahdollista niin pystyssä. Ja Yoshisaki on ollut kyllä vähän nyt heikon puoleinen ehkä tässä ottelussa mun mielestä, eli Benson näyttää olevan niskan päällä vähän koko ajan. Japanin hulkki voi... Okei. Yoshisaki ei. Se olisi ollut siinä. Mutta
Benson onnistuu tyrmäämään. Jep, Nosisaki on maassa. Just viimeisen erän lopussa Swedish Predator Ed Benson tyrmää Yoshisakin. Eli Yoshisaki, joka voitti ensimmäisessä ottelussa, on Jerry Benderuutin, joka piti olla tässäkin ottelussa, tai tässä Summer Smashissa mukana, niin, joka loukkaantui sittemmin. Häviää nyt Ed Bensonille, jonka Chris Boyle, joka itse asiassa korvasi Benderuutin, ottaa nyt sitten voiton. Eli Ed Bensonille voitto. Nyt Henry Lawrence vastaan Iggy Goan. Molemmilla on vaan voitettavaa. Tässä ottelussa Iggy Goan hakee toista voittoansa EUGV:ssä. Ja Henry Lawrenceille, joka kärsi pienen pettymyksen ehkä mun silmissä Vlasta Nygulin Brawlingin edessä, niin hakee varmasti nyt Iggy Goanista, joka on huomattavasti isompi kaveri niin kuin pituuden puolesta, mutta Lawrence on sitten taas painon puolesta itse asiassa kymmenisen paunaa, ei ihan 10 paunaa painavempi kuin Iggy Goan. Eli ensimmäinen erä meni siinä, toinen erä alkaa, Lawrence yritti hakea ensimmäisessä erässä mattoon tota ottelua, Iggy Goan ei antanut sen tapahtua, koska, mikä on ehkä mun mielestä ihan fiksu, koska ottaa huomioon, että Lawrence on ehkä matossa. Iggy Goan taas, no, Iggy Goan on oikeastaan, jos Iggy Goan pääsee iskemään oikein kunnolla, niin Lawrencella ei yhdessä vaihtoehtoja. Op, sieltä tulee Lawrence, Lawrence saa osumaan ja verta tulee. Joka, aika monessa, okei, Lawrence hakee, ja nyt Lawrence onnistuu viemään Goanin mattoon, eli saa nähdä, mitä tästä tulee. Goan on ehkä ihan yhtä hyvä painija tai niinku matossa kuin Lawrencekin, joten Lawrence ei oikein saanut mitään aikaa, mutta vei varmaan ne viimeisen erän sen takia. 29-28 voittaja on Henry Lawrence, mikä oli ehkä mun mielestä vähän yllätys. Mä olisin antanut ehkä tämän Iggy Goanille, mutta joo. Henry Lawrence onnistuu kukistaa Iggy Goanin ottelussansa. Sitten Chris Boyle, joka tulee Badenruudin tilalle Raymond Stumpy Reardenia vastaan. Raymond Stumpy Reardenia on suosikki tähän otteluun. Ja Chris Boyle voittoalla tulee kohtaamaan Utahin miehen. Ed Benson tosiaan hävisi Chris Boylelle. Boylen ei pitänyt olla Summer Smashissa ollenkaan mukana, mutta tosiaan Badenruutin loukkaantumisen takia sitten Boyle haettiin mukaan. Boyle hakee kovasti ensimmäisessä erässä mattoon kaveria, mutta Reardenille menee ilmeisesti ensimmäisenä. Kumpikin nuoria varmasti veikkaan, että tulevaisuus on ehkä jossain muualla kuin EUGV:ssä, vaikka mä kovasti toivoisin sitä, että kumpikin jäisi EUGV:n ottelemaan mahdollisimman pitkäksi aikaa, koska me veikkaan, että molemmilla on hyvä tulevaisuus edessä, kun nuoria kavereita, nuoria taitavanlaisia kavereita, ja me veikkaan, että Gamma tai Alpha kutsuu luultavasti jompaa kumpaa jossain vaiheessa, tai jos ei molempia. Varsinkin, jos näyttää siltä, että jompikumpi pärjää oikeasti hyvin. Toinen erä meni Boylelle. Okei, Reardenilta tulee verta. Ja Boyle yrittää selvästi hakea. Boylellehan tämä olisi arvokas voitto Raymond Reardenista, jos vaan niinku jos se vaan onnistuu. Näyttää siltä, että Boylelle menisi viimeinen erä. Tuomariäänet menee 29-28 Boyle, 29-28 Reardon ja 29-28 Chris Boyle hajatuomariäänin vie voiton Raymond Stumpy Reardonista, mikä oli ehkä, ei mulle niinkään yllätys, mutta ehkä muille. Jos mä luotin Chris Boyleen, Chris Boyle on mun mielestä taitava kaveri. Vielä pitäisi vähän painimista treenata ehkä. Mutta taas Stumpy Reardon on oikeastaan se keskinkertainen kaikilla osa-alueilla. Chris Boyle ei ole tyytyväinen siihen, että se saa voittaa hajatuomaria, niin sen mielestä sen ottelun olisi pitänyt olla niin kuin kaikin tuomaria, niin sen. Mutta voitto mikä voitto. The BFG, Henry Hooper, Sotaro Takudome ottelemassa. Henry Hooper hävisi ensimmäisen ottelunsa Fight Night 1. Yukichi Itolle.
Yukichi Itolle. Ja lähtee hakemaan nyt ensimmäistä voittoansa. On pieni ennakkosuosikki Shotaroa Takudomea vastaan. Takudomen ensimmäinen ottelu itse asiassa EUGV:ssä. Eli moni japanilainen teki tänään debyyttinsä. Ja mun mielestä melkein yhtä moni japanilainen on hävinnyt myös ne debyyttinsä. Eli ei mitenkään ihan vaikuttava sisääntulo Aasian pojille. Mutta katsotaan. Takudome näyttäisi vievän ensimmäisen erän. Hooperin pitäisi ehkä saada enemmänkin vietyä ottelua mattoon, koska Hooper on enemmänkin painia. Okei, Hooper on aika keskinkertainen kaikilla asualueilla, kun taas sitten Takudome on itse asiassa lyö niin kuin iskijänä ja matossa tai niin kuin painijana huomattavasti parempi. Takudome vie toisen kerran, fanit ei ole kauhean tyytyväisiä siihen, miten tämä meni. Eli se on vähän sääli, koska se on kuitenkin meidän co-main event. Mutta Hooperin pitää nyt pistää vähän vauhtia koneeseen, jos meinaa mieliä niin kuin voittaa Shotaron. Shotaron tässä ottelussa mut vähän näyttää pahalta siltä, että Takudome onnistuu viemään tästä kyllä ottamaan niin sanotusti japanilaisille voiton. Eli mikä se taas syventää Henry Hooperin ehkä ahdinkoa siinä mielessä, että 0-2 on statsit. Ja Takudome vie ottelun 30-27. Shotaro Takudome. Ottelu ei ollut kovinkaan yleisen mieleen, eli sääli toivottavasti, että Bahman Babomianin ja Hugo Mastodon filion ottelu sitten räjäyttää potin niin sanotusti Summer Smashin main event. Bahman Babomian vastaan Hugo Mastodon filio. Ja Babomian on ennakkosuosikki. Kaverit on aika lailla samankokoiset. Babomian pikkusen pidempi, filio pikkusen painavampi, eli ei mitään isoja eroja siinä. Mennään, nyt otellaan 5x3 minuuttia. Dimitri Gomolov onnistui voittamaan Mastodonin ensimmäisessä ottelussa. Mastodon on keskinkertainen kaveri kaikkialla, eli se ei ole mikään, siis niin kuin sä oot average kaikissa, niin se ei ole tietysti mikään niin kuin välttämättä ihan täysin huono juttu. Babomian taas on hyvä iskiä, keskinkertainen painija ja matolla työskentelijä, eli kaksi suhteellisen kovaa kaveria. Kovaa kaveria, niin kuin meidän EUGV-mittapuulla. Op, Filio sai siinä vähän vekkiä. Oliko silmäkulman alle, jep. Eli Babomianin hyvät iskutekniikat, ja Babomianhan on vahva iskiä, niin ne alkaa pikkuhiljaa näköjään vaikuttaa. Toinen erä menee Babomianille. Eli 19-19 ensimmäinen erä meni Filioulle. Kolmas erä alkaa. Okei, Filio alkaa olla vähän piipussa jo. Okei, Filio yrittää viedä Babomianin mattoon. Filio on tosiaan, uudestaan. Ei, Babomian ei anna siihen mahdollisuuksia. Filio on tosiaan kannattaisi yrittää viedä Babomian, päättää viedä Filion mattoon. Ja se ei ole yleensä päättynyt hyvin, jos Babomian onnistuu viemään kaverin mattoon, mutta tällä kertaa aika loppuu kesken. Eli Babomianille tämä erä. Sen takia myös pohdin just sitä, että 5 minuuttia, 3x5 minuuttia, vaikka kaverit on vähän piipus siinä vaiheessa, mutta kuitenkin niin ne ehtii saada enemmän aikaan siinä vaiheessa. Okei. Ei tapahdu mitään oikein. Babomianille meni näyttäisi menevän tämäkin erä. Eli Filio on pitää viimeisessä erässä oikeasti painaa päälle, mutta voi olla silleen, Filio alkaa olla sen verran puhki. Filio yrittää Babomian blokkaa uudestaan. Ja nyt Babomian joutuu mattoon. Tämä on Filion tilaisuus voittaa ottelu. Mutta näyttää vähän siltä, että aika loppuu kesken. Hop! Ei, se oli Babomian yrittää saada vielä siinä lukon päälle, mutta se ei onnistu. Filiolle menee tää erä. 49-47, 48-47 ja 48-47. Voittaja on Bahman Babomian. Eli tasainen ottelu, kun katsotaan statseja koko ottelun ajalta. Iskuja 7-9, punches 1. Joo, hyvä ottelu ja niin edelleen.
Bahman Babobian ottaa toisen voittonsa. 8610 dollaria tuli, 140 ihmistä tuli katsoa meidän otteluita. Meidän commercial rate on 30%, joka on just se, mitä me tarvitaan. Ja 0,3% popularity nousee. Ken Aja Biitto saa tyrmäys, voi knockout, TKO, TKO. No mä lainan kyllä Ed Bensonille ton TKO. Kukaan ei look submissionia niin sanotusti saanut. Ja Antonio Santosille annetaan näköjään paras ottelupalkinto. Näillä mennään. 8000 dollaria tuli meille voittoa tästä. Tästä eventistä, mikä oli kyllä ihan toivottu raha. Toivottu raha. Loistavaa. Eli Summer Smash onnistui Italiassa. Mä luulen, että me pidetään toinenkin. Henry Laureys on poissa, näköjään nenämurtu Igikoania vastaan. Henry Laureys on poissa vaan muutaman viikon verran, eli ei mitään sen kummosempaa. Kiitos hei, että olitte mukana. Jännittävä Summer Smash oli siinä. Toivottavasti piditte. Pistäkää hei kommentteja myös tulemaan, kukaan teidän suosikkinne, ketä te kannustatte ja niin edelleen. Olisi mielenkiintoista kuulla, eli saataisiin pientä semmoista niinku keskustelua ehkä asioista aikaa, eli rohkeasti vaan kommenttia tulemaan, ei tarvi pelätä eikä ujostella, kunhan se on tosiaan fiksuuden, kaikkien fiksuuden sääntöjen rajoissa, niin se on jees. Mutta meikäläinen on Jarse, kiitos, että olette mukana taas, se on EUGV MMA, VMMA 5, one last round, ja se on tältä erää, moro moi!